No moi, mä oon Eemeli ja ollaan täällä golfkentällä. Täällä on nyt tällainen sää, koska kello on jo 6 ja niin nyt on helmikuu 26. päivä. Olisikohan, menikö oikein, 26.2. Ja tosiaan täällä on tällainen sää, aika pimeetä, nyt on aika pimeä aika muutenkin. Tuolla haukkuu joku koira, haistaa paska. Turpakyy! No joo. Tässä nyt ollaan, niin kuin varmaan näitte, jos olette käynyt kanavalla, niin varmaan tiedätte, että se on muuttunut se kanavan nimi. Eli se on nykyään EMJ Films. Eli toisin sanoen, tai niin kuin Eemeli Mikko Joona Films. Turpa kiinni nyt siellä jo! Anteeksi. Joka 10 subaajan välein sitten, tai tilaajan välein tulee sitten sellainen spesiaali, mihin toi Action Miekkonen Mikko tulee mukaan. Ja tosiaan sehän ei meidän kanavalle enää silleen ole mukana, koska se on niin nölö, vaikka mehän tehdään tätä vaan läpällä. Niin, elikkä joka 10 subaajan välein sitten tulee spesiaali, mihin toivottavasti toi Fat Mike tulee mukaan sitten. Ja niin poispäin. En mä sitten tiedä, että et tuleeko se sit, jos tulee niinku joku, sit alkaa tulla moni satoi subaa, niin en mä tiedä, ehkä joka 10 subaa välein. Mut sit mietitään sitä vain tarkemmin lähempää. Täällä on ihan mukava sää, täällä on tällainen ihana lämmin, viileä keli. Täällä on vähän jo pimeetä, tosta on yksi osoittelee mua lampulla naamaa. Mä näyn tässä ja tää on jäässä tää maa tässä. Yksi se on ja hieno lopetus, koska lopetus. Sattuu niin päätävästi. Oli hieno. Oi saatana. Vittu täällä on liukasta.